so it's like 9:30 or something, because we're both old and banged up. We need to warm up a lot. A lot. Yeah. A whole lot. So you're doing a lot of that, and I'm doing a lot of leg curls here to warm up my knees. So after that, we'll hit quads. And we got to wake up too. Yeah, that's true as well. Still early. Yeah. Okay. Ja nyt kun on lämmitelty puoleen ja toisin kaikki mahdolliset hilavitkuttimet, niin sitten otetaan tätä taas free motionin tällaista pakkakyykkyä. Tääkin on aika pätevä, niin pumppaillaan vaan toistoja. Yeah. And it's rolling. All right, we're on our second exercise. We're doing a little machine squats because it's a lot less stressful on the lower back and still get a hell of a pump on the quads if done correctly. I think. I hope. Here we go. You gotta get a little deeper. Oh yeah, there we go. There we go. It's all about keeping that tension on the quadriceps. Get that blood flow in there. Keep your low back pressed tight against the back support. It's easy to like, get an arch, and then you start putting tension on your back. When the whole purpose of this machine is to keep tension off your back. So you gotta be aware of that always. Good, good, good. Good set. I like it. There, little constant tension reps at the end to finish it off. That started to burn real quick. Yeah, nice. Yeah, nice. Here we go. Second exercise of quads. Nice and clean. Yeah, then we start. Nice. Constant tension on the quads. Oh yeah. Quad pump. They're still small. But they're starting to grow. Little by little, they're coming back. Yeah, rep by rep, little man. Little by little. Cool. Ah. All righty. That's a set. Oh yeah. Okay. Sitten päästiin vähän ruuhkaisella salilla, niin ekas tehtiin se free motionin konekyykky, ja nyt päästiin taas takaisin tähän mahtavaan flexi-prassiin. Metsi duunaa tätä vähän pidempää sarjaa. Joo, nämä meidän treenit Hughesin kanssa, ehkä varsinkin jalkojen osalta on mennyt aika kätevästi silleen, kun me ollaan molemmat tällaisia vanhoja ja raihnasia. Eikä vähän eri alueiden osalta, eli mulla on polvien kanssa probleemaa ja sitten sillä on lonkan kanssa. Niin varsinkin esimerkiksi pressitkin menee silleen, me tehdään aina, aloitetaan pitkillä sarjoilla ja joka sarjan jälkeen vähän silleen, no lisätäänkö yksi levy, okei, joo, voidaan lisätä, jos ei vielä tunnu siltä, että ei ole kivutonta, niin sitten tehdään vielä toinen sarja siinä samalla painolla ja niin edelleen. Hiljalleen mennään ja sieltä tulee tosi paljon niitä noususarjoja. Et mä nyt niin kuin lasken tässä vaan, että periaatteessa 4 työsarjaa, mutta totaalina niitä toistoja tulee aika paljon. Okay, let's go, Hughes. Oh yeah, pump the quads, get the blood in there, reps after reps, oh yeah. Bad after 8 months post bilateral hip surgery. Oh yeah. On the comeback. Sitten loppu
pitkien sarjojen jalkatreenissä vähän reversi hyperi ja erittäin hyvä luottava liike alaselälle ja myös työstää ehkä vähän takaketjua, taka-akselia, steer chain, mitä kautta. Jo tässäkin treenissä mulla meni niin päin, että ennen kuin Hughes tuli paikalle, niin mä ehdin tehdä jo lähennykset, loitonnukset. Sitten kun se lämmitteli ojennuksia, niin mä tein siinä jo koukistuksiakin alle ja sitten myös vähän niitä ojennuksia. Ja sitten Hughes lähti menemään, kun silloin usein vähän kiire johonkin, niin sitten mä otin vielä päälle tämän reverse hyperin tällaisena höpö-höpö huoltavana. Äärimmäisen hyvä laite mulle, tämä on kuin vanha kikaria. Okei, oli silleen suht aikainen herätys ja aamutreeni. Toi Hughes tuli vähän myöhemmin pelipaikoille. Saatiin kuitenkin tehtyä siinä hyvin hyvin pitkälliset vanhojen miesten lämmittelyt. Siinä tuli aika paljon kaikkea. Mä tein vähän hilavitkutuksia sun muita. Että tuli reisiojennukset, koukistukset, lähennykset, loitonnukset, mitä muuta siinä nyt olikaan. Sitten sen jälkeen päästiin kuitenkin tekemään. Siellä oli aika ruuhkasta itse asiassa aamun salilla, niin otettiin sitä free motionia. Se on pakallista kyykkyä vähän niin kuin ekana, se on ehkä raskaana liikkeenä, ihan hyvä siihen, kapeammalla jalka-asennolla mä tein. Sitten päästiin siihen hyvään flexin pressiin, missä tehtiin taas nousut johonkin tiukkaan 15 toistoon. Sitten oli jo Hughesin siitä lähettävä, sitten mä otin vielä siihen päälle vähän huoltavaa alaselkä kautta taka-akseli pumppailuun reverse hyperillä. Se oli aikainen treeni, mutta nyt on sinänsä ihan pätevää, että mulla on koko loppupäivä aikaa ehkä käydä jopa pesemässä pyykkiä. Tää on nyt vaan pakko kuvata ainakin yhden kerran. Tää on mun jokapäiväinen salimatka. Mulla ei oo tossa hirveen monta metriä, mistä mä tulin tuolta takaa. Silleen just Penisen coachilta. Tästä tätä bike pathia pitkin rantaa, niin ihan tässä hiekan varrella. Niin joka päivä pääsee edestakaisin tämän matkan pyöräilemään ja se on loistavaa. About niin kuin ton salin lisäksi, niin jotakuinkin parhaita juttuja tässä paikassa. Me otetaan maisemista. Se mikä täällä on aika mielenkiintoista, niin vaikka tää on ihan aivan ranta ilmassa ja täällä on aika, ehkä nytkin kuuluu, että tässä on melko tuulista välillä. Se on sellainen mieto, lempeä tuuli. Niin, täällä on tiettyjä kohtia, missä siitäkin huolimatta, että toi ilma vaihtuu aika lahjakkaasti, niin täällä haisee ihan järisyttävä pössy. Mä en tiedä kuinka paljon jengi vetää täällä pilveä, mutta ilmeisesti hyvin paljon. Ja toisaalta kun ottaa huomioon, että Kaliforniassa ollaan, missä se on kaikki jotenkin niin kuin melko suoraan laillista, niin ihmekä siinä, mutta kun tuolla on melkoisia pilviveikkoja, niin kuin täytyy asustella tai vierailla, että se niin kuin ranta-ilma voi tietyissä kohdissa jatkuvasti haista, silleen hyvinkin voimakkaasti. Sellaiselta peruspössyltä. No, mikäs siinä Venice Beachin meininkiä? Joo, tästä tulee tää skeittiosuus. Täällä on ilmeisesti jotain skeittikisojakin sun muita tässä edessä näkyvällä. Mikä tollanen skeittiparkki nyt onkaan? Ja sitten varmaan tässä välissäkin, jossa en ole niin varma, mutta tää on joku ihan selkeä skeittaajien keskittymä. Siellä saattaa olla jotain melko koviakin ukkoja heilumassa lautojensa kanssa. Ja sitten jotain tällaisia vähemmän kovia ukkoja, jotka kaatuu 5 metrin välein. Toinen homma on sellainen, että täällä on oikeastaan joka päivä, mitä mä oon tästä ajanut, niin jossain kohtaa on joku muotikuvaus tai joku vastaavanlainen, joku videokuvaus
TV-mainoksia kuvataan paljon jossain tuolla. Varmaan jotain leffojakin ja TV-sarjoja, mitä lienee. Kyllä täällä tapahtuu. Ja miksei tapahtuisi? Tää on aika hieno. Hieno ympäristö vuoden ympäri. Eli jos tällainen keli on tässä joulukuun puolessa välissä, niin ei tää nyt niinku kauhean pahalta voi näyttää kesälläkään. Ja silloin kun mä oon kesällä täällä yhden kerran ollut, niin ehkä se isoin ero on lähinnä se, että joo, aurinko porottaa pikkasen vielä suorempaa ylhäältä ja on helvetin kuuma. Sehän se. Eli tää menee kesällä niinku varjossakin johonkin 34-35 asteeseen. Tälleen talvella niin tää on mukavasti jotain parikymppiä, joskus jopa alle. Hyvä hupparikeli. Mä tykkään huppareista, jos joku ei huomannut. Tässä on näitä jotain tsunamivalleja. Näitä on pariin kohtaan on rakennettu tollanen. Ja sitten nää tietysti nämä paikalliset ökykämpissä rannan varrella asuvat, niin ne on kovasti protestoinut sitä, että come on, meidän rantanäkymät huononee. Toi edessä oleva toi joku tällainen rantavahtien torni, niin tää on käsittääkseni sellainen, että tätä on käytetty aika monen muun muassa Baywatch-jakson kuvauspaikkana. En kyllä tiedä yhtään mitkä jaksot, ne on liian monta tarkistaakseni, mutta näin olen kuullut. Tossa on selkeästi taas joku kuvaus meneillään. Siinä on ihan täydet cateringit sun muut. En mä edes jaksa aina nykyisin edes katsella, että mitä ne siinä kuvaa, kun noita on joka päivä. Ja sitten tästä lähtee tämän tornin jälkeen, niin tässä tulee, tuolla näkyy toi Venice Pier, toi kalastuslaituri. Tässä välissä on näitä lentopallo, beachvolleykenttiä ja sitten on näitä melko varmaan halpoja kämppiä tässä ranta kävelykadun varrella. Ja sitten kun mä ajan tohon, käytännössä toi Venice Pier tossa näin, kun se yhdistyy tohon rantakatuun, niin se oikeastaan merkkaa tätä mun bike pathin päättymistä, mistä mä sitten siirryn ihan normiliikenteen pariin, mutta en hirveän pitkäksi aikaa, koska toi kämppä on tuossa Marina del Reyssä aika lähellä. Tällaisia mestoja saa ajella joka päivä.